Tervehdys. Meikäläisen nimi on Matti ja moni tuntee mut tuolta Superturbo-hommista, että sinne on tehty syöttöpumppuja ja visioitu vähän kaiken näköistä. Siellä tänä päivänäkin moni käyttää meikäläisen tekemiä syöttöpumppuja ja aika paljon ideoimia hommia ja tommosia on ollut porukassa, jotka on ideoinut niitä eteenpäin silloin joskus back in the days. Olisi pitänyt näitä videoita alkaa kuvaamaan paljon aikaisemmin jo, mutta ajattelin, että nyt voisi jotakin kuvata. Ja nyt ei ole Superturbo-asiaa. Tuli tommonen 16 vuotta sitten viimeksi niin harrastanut autostereoita. Ja kun mun poika syntyi, silloin mä myin kaikki pois autosta. Ja mulla on viimeiset 16 vuotta ollut koko ajan takaraivossa semmonen, että mä rakennan vielä yhdet vehkeet johonkin autoon. Ja mä oon siitä puhunut kavereille monta kertaa. Ja sitten homma eskaloitu. Ruvattiin 6 kertaa ysit tonne Vitoon kiinni pojan kanssa. Ja hommasin sitten Pioneeri 520 PT Mankan, missä nyt on DSPt ja tommoset noin. On muuten tosi hyvä semmonen niin edullinen despiratkaisu, jos noita autostereoita tykkää laittaa. 150 €, että ei oo kallis. Mutta no sittenhän se turpos, siitä laitettiin erillissarjaa eteen ja se erkkasarja ei mun mielestä soinut tarpeeksi hyvin. Sitten piti pistää laajakaistat koelaualle ja 4-kanavainen vahvisti ja tälleen. Ja sitten homma lähti niin kuin tunnetusti meikäläisen hommissa, niin se lähti vanttuusta. Ja se niin kuin eskaloitu toden teolle. Ja nyt on sitten 2 kappaletta Taramsi MD 5000.1 ja vahvistimia, 2 18-tuumasta supparia. Sitten 8 kappaletta midipassoja. No tosi, ne on aika halpoja vehkeitä, ne ei ole mitään kalliita nuo midpassotkin, niin aika lailla hinnat alkaa wooferityyppisiä hommia. P2 Audio diskanttia ja sitten on Helixin prossua. Semmonen kavalkaadi olisi tulossa autoon ja tää ei ole meikäläisellä oikein luontoista olla tässä kameraa, jos mä ei käyttykään oikein kun kuvataan. Ja siksi näiden videoiden tekeminen onkin jäänyt vähän niin kuin unholaan eikä ole viittinyt vääntää. Mutta koetaan nyt jotain kurssia kasaan tästä. Harmi kun näitä ei tullut kuvattua silloin kun aloitettiin tämä projekti, koska niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin ei oikein ole luonteva olla tässä kameraessa. Mutta mä ajattelin, että no kyllähän tätä voi kuvata tästä puolesta välistäkin, että mulla on pirusti kuvia, niin mä lyön kuvat tähän videon perään ja sitten näette vähän, että missä mennään. Ja nyt meillä olisi midi-paikkojen tai midien laatikoiden niin rakentelu tässä hollilla ja sen jälkeen päästäisiin asentamaan noita suppareita ja sun muita. Niistä laatikot on valmiina ja puolikaaret ja tommoset on jo niin periaatteessa hiontaa ja verhoilua vaille valmiit ja niitä päästäisiin asentelemaan autoihin. Niin kyllä tästä vielä jonkunnäköistä pätkää varmaan saa kurssittua kasaan. Ja tosiaan yksin värkkäilen taas sitä omaa poikaa auttamassa aina silloin kun se joutaa. Että sitäkin tytöt ja mopo kiinnostaa, niin se ei aina ole kotona. Mutta tosiaan niin sekin voi vilahtaa näissä videoissa sitten. Ja ei kai siinä se ihmeempi. Ja siinä oli meikäläisen esittely. Ja jos tämä nyt kiinnostaa, niin kuvataan enemmän näitä videoita. Ja tosiaan olisi tulossa takaseinään. Tässä on esimerkiksi passolaatikko, josta tämä nyt kääntyy tämä passolaatikko ja tonne takaseinään on tulossa midi kaiuttimet. Sinne on tulossa 4 kappaletta 8-tuumaisia noita Defbonesin matsete. Mikä tämä nyt oli tää tarkka malli? Tää on LV 80A4. Tuommoisia. Ja sitten mä en sanonut niille mitään järkevää laatikkoa. Niin
ollaan nyt tässä pisteessä. Että mä laitan kuvat tähän perään nyt, niin näette siellä on supparirakentelut ja kaikki nämä, miten rimotukset on tehty ja mittailtu nämä, mutta nyt on taas tässä vaiheessa, että siinä on koteilot vetty kankaalla ensin ja nyt näitä pitää ruveta lasikuijuttamaan. Ja näistä ruvetaan nyt poistamaan niitit, koska mä laitoin sen tuohon asti vaan, että mä saan tämän jotenkin niin järkevästi. Tänne on aluslevyyn jyrsitty ura ja tää on niitattu. Siinä on 2-osainen se ura ja nyt mä poistan nuo niitit ja tähän asti kuijutellaan sitten suora kuitu, niin sen saa istumaan sitten siihen uraan hyvin. Ja tosiaan tässä on toisen midin paikka ja tuossa on toisen ja nämä tulee tänne takakulmiin niin tällä lailla. Mutta joo. Ketään nyt ei varmaan kiinnosta 1,5 tunnin niittien kiskominen tosta irti, että kuvataan lisää sitten kun jotain konkreettista hommaa. Niin. Joo, käydään läpi tämä nyt vielä tää laatikko-homma. Tännehän haettiin muodot, asennot aluslevyllä. Sen jälkeen nämä rimotettiin. Mä tein jyrsimellä rinkulat näihin. Ja saanko mä tätä elementtejä pois? Ei. Siinä on about-tiarallaan 20 litraa. En ole laskenut tarkalleen, mutta 15-20 litraa on tilavuutta. Tuo diskanttitorni kun vietiin tonne noin, niin se lisää tilavuutta siihen aika hyvin. Se kuijutetaan umpeen vielä, ettei ilma tuu disseen päin. Tähän tulee P2 Audio diskantti. Tietenkin rimat poistetaan kaikki nämä ja tähän tulee päälle nyt vielä 2 kerrosta ainakin tähän ulkopuolelle, jos ei 3 ja sitten 2 tai 3 sisäpuolelle, niin lasikuitukerroksia ja punottua kangasta, että saadaan kovaa tästä. Tämähän on pelkästään nyt Pilteman kaiutin kangas, joka on muuten sitten todella paskaa näihin hommiin, että niin näkyy, täällä on jouduttu vetää päällekkäin kangasta, koska tää ei todellakaan niin jousta näihin hommiin ja nämä saadaan hiomalla sitten pois ja niin päin pois. Tosiaan, nämä on meikäläiselle neitsyt matka tämmöisiä, vaikka on lasikuilla tullut rakenneltua, niin siellä varmasti moni muukin tekee hommat paremmin, mutta tää on nyt tällainen ensikertalaisen tekele ja näistäkin rinkuloiden reunoista näkyy, että ei ole hävisti jyrsintä käytetty aikaisemmin. Kyllä se on meikäläisellä ollut semmonen kantti kertaa kanttilaatikko ja tehdään vähän yli iso ja sitten refleksillä se soimaan sitä matalaa, että ne oli niitä meikäläisen supparia ja hommia silloin. Niillä saatiin parhaat tulokset. Nykyään on aika mennyt huomattavasti eteen, tai aika kun on mennyt eteenpäin, niin tavarat on mennyt eteenpäin. Vahvistimia 300 € maksaa 3 kilowattin vahvistin. Siihen minun aikaan niin saat maksaa oikeasti itse kipiäksi 3000 watin vahvistimista, että hommat on mennyt niin paljon eteenpäin, kaikki DSP sun muut. Itse pelailin Pioneerin prossulla, mitä nyt silloin pystyy, että ei ollut paljon heliksestä tietoa silloin. Oli jakosuori aikaa ja sitten Pioneerin deski oli aika lailla se paraimpia, mitä siihen aikaan sai. ODR-hän silloin olisi halunnut, mutta niihin ei riittänyt ikinä rahat, että mullakin jonkun verran oli budjetissa kiinni. Että ei ole niin sanotusti synnytty kultalusikka perseessä. Että kaikki eteen on joutu tekemään töitä, mitä ei ole ikinä tullut meikäläiselle ilmoitteeksi. Että
se on kiva, kun pääsee näihin aikuisten rahoihin käsiksi, niin sitten voi tehdä kaikkea tämmöistä tyhmää. Ja ei kai siinä mitään. Poistellaan noin loput niitit tuolta ja katsotaan sitten, kun aletaan kuijuttelemaan, niin kuvaillaan videoa. Ja tosi mä laitoin ne kaikki kuvat tuohon ennen tätä pätkää, että ketkä nyt vielä siellä on pysynyt mukana, niin pääsee katselemaan näitä muitakin värkkyitä. Ja heittäkää vaikka jotain kommenttia, että kuvataanko näitä lisää vai ei kuvata. Että jossain vaiheessa voitaisiin superturbo-hommiakin. Mulla on tuolla takana niin superturbon moottori melkein valmis ja tuossa on portattu kansi ja sen semmoista. Mutta tää on nyt se numero 1 projekti, joka tehdään ja viedään loppuun nyt ja sitten voidaan katsoa muita projekteja. Ehkä sen takia mä rupesin just kuvaamaankin näitä, että tää on vähän niin kuin pakko viedä loppuun, että jos siellä sattuu jonkun verran tulemaan katsojia, niin pakko vaan puristaa eikä jättää tekemättä. Mutta mun mielestä on tosi mukava värkätä pitkästä aikaa jotain erilaista. Mäkin olen ruuannut noita vehkeitä ja värkännyt metallista ja kaikesta tommoista vaikka mitä, niin tää on erilaista. Tää on tosi mielenkiintoista ja mukavaa. Niin, jäi sanomatta tuossa, että tähän on vetty 2 kerrosta nyt sitten hartsia, että ensimmäisellä tilikittiin noin reijät ja toinen sitten tehtiin jäykistä. Niin tämähän on paljon mukavampi, alkaa nyt sitten vetämään kuitua pintaan ja joo, ei siinä, tuo vaan jäi tuosta videosta pois, niin ajattelin sen tässä nyt sanoa. Ja tosiaan valittelen sitten tallin siisteydestä ja tämmöisestä näin. Tilat on mitä on. Täällä on helvetisti tavaraa ja pieni talli, niin valitan sotkua ja tämmöistä näyttää vähän, että joka nurkka täynnä krääsää. Mutta it is what it is. Joo, ei mitään. Otetaan niitit pois ja aletaan kuijuttaa kohta. Joo, nyt olisi kaikki niitit revitty irti, eli tämähän on tarkoitus sen jälkeen, kun tämä on kuijutettu päältä tämä paketti, niin halakasta tuosta, ottaa irti se koko systeemi ja sitten kuijutetaan se sisältä. Tuolla tuli Autohifi-ryhmässä WhatsAppissa hyviä ohjeita, että miten sen saa milkshakeillä tehtyä sisältä, eli siihen laitetaan kovetetta ja hartsia ja sitten lasikuitupakkeli ja sekoitetaan semmoinen tahna ja se kuvataan tältä sisältä, mutta mä nyt oon ennen noita ohjeita jo laittanut tänne folioteipit, niin mä teen tästä irrotettavan ja sitten mä kuijutan tämän kaikki sisältä erikseen ja katsotaan sitten, tehdään seuraavat jollain erillä tyylillä, että niin kuin mä sanoin, että tää on nyt neitsyt matka näihin ja tähän voisi nyt editoida tuohon alakuun tietenkin jonkun 1 hour later tai jonkun muun klisee homman, mutta mä nyt jätän sen tekemättä. Niin. Sitten jatketaan. Seuraavaksi aletaan leikkomaan kuijusta oikein mittaisia paloja ja siinä mä laitan sitten kameran pyörimään koko ajan, niin näkee vähän miten sitä tehdään. Itsekin on lasikuijulla on paljon tehnyt, mutta niissä ei ollut näin paljon muotoa, miten tässä, että saa nähdä kuinka tämä onnistuu. Että siellä voi sitten kameran takana ja minä täällä, niin nauretaan yhdessä, että minkä näköinen sitten tulee. Joo. Joo, tämä joudutaankin tekemään melko varmasti palasista tämän systeemin. Tää ei taho sitten niin millään taittuu muotoon tämä. Tämä kuitu. Mutta eiköhän se noillakin saa riittävän hyväksi. En vaan tykkää oikein kun paloista tehdään. Tää kattoo aina saumojen päälle sitten, että menee ylitse seuraavat.
seuraavat kerrokset. Ja tosiaan nää joutaa melko varmasti niin kuijuttelemaan niin välissä kiinni jo. Niin kierretään ympäri asti tämä laatikko. Mutta sitten siinä pitäisi saada vähintään se 2 kerrosta vielä sontaa täällä. Tästä on sitten mukavaa tää punottu. Tätä on paljon kestävämpää kuin se matto. Siitä. Taittuuko sitä? Näinhän se taitaa. Tuosta. Tuosta suoraan tuolla ja tosta suurin piirtein poikki. Kyllä syö muuten sakset nopeaa, kun tätä kuitua leikkoo. Tuosta ylös poikki. Siellä varmaan kahtoo joku joka näitä lasikuituja enemmänkin värkkää, että ei jumaa kautta minkälaista hommaa. Mutta niin kuin tuossa sanoin, että mä en oo näitä muotoja tehnyt aikaisemmin, niin tää on pikkasen haastavaa, mutta koitetaan selviytyä tästä kuitenkin. Aika hyvin tänne asti. Kääntyy tuosta tuohon, jos kääntyy. Minä varmaan hartsana. Notsana kääntyy. Väliin. Noin. Jaa, matto loppukin sopivasti. Otetaanpa lisää. Eiköhän täällä. Teetetään nyt kaikki nämä hyväksi. Tänne on siunaantunut.
Noin ikään. Ja mä uskon kyllä, että saa kierrettyä ympäri, niin kuivatetaan kerran tämä kiinni. Sitten laitetaan se kuivaan tuohon vähäksi aikaa ja sen jälkeen kuivatetaan toinen ja sitten kun tää on vähän jässähtänyt, niin vedetään tähän toinen kerros päälle. Nämähän oikeesti kuulus vähän niin, mitä minä oon tehnyt, niin vetää märkänä se ainakin pari kerrosta, mutta me joutaan kyllä tehdä näin. Tästä ei tuu mitään lasta eikä paskaa, ainakaan minun kuijuttajataitoilla. Talteen tuonne, jos tarvitaan. Tässä tonne ollaan. Palaa vielä. No. Tää on kyllä aika hyvä. Tää melko moniin muotoihin venyy tää. Että tää saa venytettyä vielä sitten kun pensselöi tätä, niin tää punottu kangas. Eiköhän se palanen saa siihen sitten, kun sitä aletaan linttailemaan. Nyt nämä pitäisi muistaa, näitä olisi melkein ollut hyvä tehdä kaikkia kaksi, mutta laitetaan nyt siihen. Koitetaan tää eka kerros, että miten tämä nyt onnistuu näillä paloilla. Otetaan järjestykseen tuohon. Noin. No, leikataan myöhemmin. Noin. Joo. Pistetään kumikintaa käteen ja sekoitetaan 100
100 grammaa tuota harssia. Lähdetään niillä liikkeelle. Muuten sekoituskupikki loppuu just sopivasti. Missähän mulla oli kyllä pätkä niitä. Mitä perään? Tuli vähän reipas 120. Ihan ok, laitetaan sitten 4 grammaa tuota koveita. Sitten gummikintaat. Ja Piltemasta hyviä sekoitusta. Se oli pentseleitä. Kannattaa sekoittaa muuten pikkumäärä tätä hartsia. Eilen sekoitin vähän isomman, niin sehän kerkee mennä keeliksi ennen kuin kerkee laittaa. Ja sitten kun tää ei ole ilmasta, niin mä tykkään tehdä tälleen pienissä satseissa. Ja, säästyy vähän se. Ei me hukkaa niin paljon. Toki jos on jotain kontakteja lasikuutufirmoihin sun muihin, niin sehän nyt on ihan sama, miten sitä jokainen käyttää, mutta mä oon tehnyt tälleen. Sitten vaan pistetään hartsit niskaan. Jokainenhan tietää, kuinka joka vähäkään lasi, kuinka on värkännyt. Että näette hiominen voi. Jos olisi ollut mahdollisuus tehdä joku helpompi laatikko tonne autoon, joka olisi pikkasekkaan miellyttänyt silmään, niin kyllä mä olisin sen tehnyt. Mutta ei, niin ei. Tästä tuli. Tää tuli tonne ylös. Mitäs sen tuolta ei oo? Lennäs. Noin. Eikä muuta kuin tuputtelee. Pitää vähän varoa, ettei tonne uraa mene. Mä ne kerran jo hioen tänään. Kohtalaisen kenkkumaista hioa. Tosiaan kun näitä tasasta tekee, niin itse olen käyttänyt aina veneen pohjissa ja tommosissa, niin mä oon käyttänyt tuota alumiinitelaa, sillä saa tosi hyvin nämä ilmat pois, niin ei ole tämmöistä tuputushommaa tää.
ilmojen pois ottaminen. Että kyllähän se nyt näinkin menee. Alkaa kenkuttaa, jos pitkää matkaa kuijuttaa ja pitää pensselillä mennä tällä lailla läpi kaikki, niin kyllä se melko struggle on ennen kuin se kuitu on siellä kunnolla. Täältä olisi hyvä kuitenkin saada se ilma pois ja vettymään tuo kuitu kunnolla, niin se jää sitten kiinni siihen. Se on nimittäin aika tärkeää, että se on kiinni. Toki tuo aluskangas, niin se on vaan tuolla. Siitä nyt tulee periaatteessa yksi kerros, mutta ei se ole samaa kuin lasikuitu. Voi helvettikö noita saatana. Naruja on niin perhanasti. Tämäkään kuitu ei ihan näköjään vety kunnolla tuolta. Jos se kiinni siinä pysyisi, päälle tulee kuitenkin niin monta kerrosta vielä. Ja sisälle. Aikaa vievää hommaa tämä on kyllä, siitä ei pääse mihinkään. Kannattaa muuten käyttää hengityssuojaa, että mullakin on tuolla, mutta on vanha jäärä, niin en käytä. Niin kuin näkyy, tällä alkaa kuitu jo menemään keeliksi. Laitoin ilmeisesti vähän liikaa kovetettu, mutta ei se haittaa, kyllä me varmasti pärjätään. Ja heti kun tää alkaa menemään, mutta väriä tää lasikuitu, niin tästä tulee huomattavasti hankalempaa saada se kuitu itsessään niin vettymään, jäämään kiinni tuo. Tuonne ei haittaa, vaikka jääkin vähän ilmaan, niin se oikoo vähän noita muotoja, niin ei tarvi hioa ja pakkeloja sit niin perhänästi. Tuo Pilteman kangas on todella, omasta mielestä todella huonoa tähän hommaan, aivan liian jäykkää ja ei ole niinkö hyvää tuo. Sitten jää just noita ruttuja ja tommosia, mitä joutaa hioa
Ja sinne voi kommenttikenttään kyllä laittaa kommentointeja, että teinkö mä väärin nämä. En oo missään vaiheessa sanonut, että on ammattilainen millään lailla missään. Niin kaikki vinkit ja rakentava keskustelu on tervetullutta. Osaan myös ottaa kritiikkiä vastaan, jos teen jotain väärin. Eli ihan mielellään, jos joku näkee jonkun homman, mikä helpottaa, niin rohkeasti vaan kommenttia sinne. Auttaa myös itseä semmoinen. Ja joka on tehnyt näitä enemmän, niin voi neuvoa sit niitä muita, jotka niitä ei oo tehnyt ehkä niin paljon. Niin helpottaa jonkun arkeen sitten, kun ei tarvitse hakata päätä seinään siellä tallissa yksikseen kun homma ei onnistu. Niinkö tämäkään ei onnistu? Kuitu nousee. Hartsiko veitto. Hasseltaanpas toinen 100 grammaa. Koetettu. Tuonne nyt jää ilmataskuja, mutta se on ihan hyvä, että sinne jääkin, kun tuossa on ruttuu niin perhanasti tuossa pöntössä, niin oikein vähäinen muodot tuosta. Sitten kun se kuivatetaan kuitenkin tuosta päältä vielä ainakin kerran, jos ei kahdesti veitä vielä kuitu tuon päälle. Ne ei haittaa siellä mitään. Selviää sitten pienemmällä hiomisella, kun ne on vähän ojennus siitä. Ei tarvii pakkeloja ja tommosta niin paljon. Tää kaiutin kangas ei itsessään kyllä on mun mielestäni mitään maailman parasta tämmöiseen
kuijutushommaan, mutta kyllä se niinku tukena on siellä alla, että me on sitten helppo alkaa niinku rakentaa sitä systeemiä. Noin. No. Mä tosiaan puhelimella kuvaan näitä videoita, niin tähänkin olisi joku GoPro tai joku huomattavasti parempi. Tiedä miten tuo muistikortti täyttyy tuossa kännykässäkin näin. Pitkää settiä kuvaa. Katsotaan, jos tämä ihmisiä kiinnostaa, niin sitä voi hommata jotain kuvausvehkeitä. Mun pitää nyt tuossa kauan aikaa ja ostaa ja kuvailla näitä kaikkia toilailuja. Useikki on sanonut jo, että sut pitää alkaa kuvailemaan. Pahimpana tuo oma emäntä tuossa, joka on kannustanut. Alan laittaa maailmalle näitä juttuja. Nyt tästä laitetaan. No. Se mikä silmä heittää, sen kuitu peittää, eikö se niin mene? Vai pakkeli? Miten se menee? Tuutko sä YouTube-videoihin? Mä laittais kopaa. Häh? Mä laittais kopaa. Mikäs kopas? En tiedä. Ilkaisen ihan aika tullupas. Häh? Ilkaisen ihan aikana tullupas. No, olisiko se pitänyt saada talli? Vai meneekö se sinne pihalle? Viivi. Joo, siinä pojan tuotti kävi. Käväs. No.
pystyyn tuolta ja se ei ole kyllä hyvä. It's not good thing. Puolet vähemmällä hiomisellakin selviäisi, jos nämä kaikki kuivutukset tekisi sisälle, mutta tää ei pysy tää paketti kyllä läjässä, kun tätä aletaan ottaa irti tuosta, niin tää on vähän pakko tehdä ulkopuolelle nämä kuivutukset. Ainakin pari ekaa kerrosta. Se kyllä näin ollut, miten se katsottiin, mutta noin se nyt tulee. Voipa olla surkeet nuo Piltenon sakset, näin on. Tähänkin saattaa jonkunnäköisen kakun saada leiposta pakkelia ennen kuin tää on autossa. Laatikko. No, seuraavaan kerrokseen kuivutellaan sitten paremmin ja sitä voidaan jo hioakin seuraavaan kerrokseen, niin jos se kuivaa tuossa. Saas nyt tänä iltana molempia estämään yhden kerroksen leviteltyä ja laitettua, niin sitten voi huomenna jo muokkailla noita ja tehdä seuraavat kerrokset. Niin, että se tulee kunnolla tämä kaikkialta täällä laatikkoon. Parashan se olisi, pystyisi kerrasta tekemään, mutta on niin moneen suuntaan mutkalla tää, että meikäläisen kuivuttajan ei todellakaan tehdä tätä niin kertaheitolla. Ei niin mitenkään. Tosi vähän haittaa tuossa. No, tietääpä ainakin, että leikataan seuraavat huomattavasti pitemmästi yli, että mitä täällä. It is what it is. Miten se menee? Joo, jotka roikkuu nuo reunat ylitte tuolla, niin näköjään tulee kyllä hyvin. Nää ei huonosti. Joo,
siinä olisi nyt eka kerros. Ja näköjään haluat sielläkin. Laitais näitä paikkoja. Pistää video sammuksiin ja tätä nyt ei varmaan tarvitse toiseen laatikkoon kuvata, niin kaikki ymmärti pointin. Otetaan lisää pätkää sitten myöhemmin. No niin. Siinähän ne olisi nyt molemmat eka kerros kuijutettuna. Ja huomenna ennen toista kerrosta niin katsotaan, missä täällä on justiin tämmösiä, kun on ollut kangas päällekkäin. Niin. Ja tuossa noin, niin näihin tehdään jo, yksi hionta, missä vähän tasoitetaan näitä kaikkia. Nyt se pysyy jolla jäässä, kun siinä on yksi kerros lasikuituja. Sitten vähän putsaillaan kaikkea ja sitten vetään toinen kerros siihen vielä. Vie vähän aikaa, kun ei ole ikään ennen tehnyt näitä, niin se on tämmöistä, mutta joo, jospa niistä hyvät tulis. Tähän nyt on turha ruveta linttaamaan toista kerrosta päälle, että nämä alkaa siirtymään nämä matot tuolta ja sitä pitää muutenkin justiin tasoitella nämä nyt. Vetään tuolla, missähän se mulla on, tommosella vaan siloseksi, ja ei se olekaan kompressipainetta. Siloseksi ja sit laitetaan seuraava kerros mattoa. Huomenna varmaan, jos nuo on silotettu jo, niin sitten mä teen varmaan ne 2 kerrosta päällekkäin. Silleen, että siinä tulisi niinku kolme kerrosta tähän ja sitten irti ja sisälle toiset 3 ja se onneksi sisäpuoli on vähän helpompaa. Tässä ulkona pitää kahtoa vähän näitä kaikkia juttuja, että ei olisi niin helvetisti hiottavaa sitten kun se alkaa olemaan valmis. Mutta joo, huomasin tuossa just, että kannattaa jättää huomattavasti enemmän ylitte lasikuituun, niin se taittuu tuohon paremmin, eikä jää sitten ilmaa tonne reunoihin. Mutta joo, eka kerta, niin ei mitään, seuraavat menee jo helpommin. Mä koitan editoida video ja laittaa sen YouTubeen ja sitten kuvataan lisää, kun tästä päästään eteenpäin.